Hyvää päivää, se on Tuba ja täällä ja tällä kertaa varmaan huomasittekin jo otsikossa, että tänään puhutaan Tubeconin lippujutusta, jonka itse huomasin. Tulee myöhemmin kohta semmonen kokonainen Tubecon-video, jossa me kerron mitä me tein Tubeconissa, jo paljon ihmisiä kiinnostaa se. Ja siis pidän tämän videon nyt aika lyhyenä vaan sen takia, koska minä en tiedä asioista kauheasti ja voi olla, että olen väärässä. Se mahdollisuus aina on. Ja luultavasti nämä asiat on vaan helposti korjattavissa, eikä tämä ole mikään iso asia, koska kukaan ei käytännössä katsoen tiennyt tästä ennen tätä päivää, koska luultavasti se oli ensimmäinen, muistaakseni, käsittääkseni, se oli ensimmäinen kahden päivän Tubecon. Niin kaikki alkaa siitä, kun mie menin sinne, minulla oli tietenkin kahden päivän lippu, mie niin kuin näytä se, sinne oli silleen, joo okei, sulla on kahden päivän lippu, sitten menemme eteenpäin. Sinne kysyy yhden vai kahden päivän ranneke, niin mie sanoin, että kahden päivän ranneke, ja mie saan kahden päivän ranneke. Seuraavana päivänä mie tuun takaisin, näytän, että mulla on kahden päivän ranneke, ja mie pääsen kaikesta eteenpäin normaalisti. No, nyt te mietitte, että joo, se sanoi tässä videon alussa, siis tämä video-otsikko on, että yhden päivän lippu saat, niin kuin yhden päivän lipun hinnalla saat kahden päivän lipun, että miten tämä nyt onnistuu, niin käytännössä katsoi, että et saa lippua, vaan rannekkeen. Koska siinä ei ollut ketään, joka olisi sen jälkeen enää varmistanut, että minulla on kahden päivän lippu. Me olisin vaan voinut ostaa yhden päivän lipun, näyttää se sille, ja sitten mennä eteenpäin ja sanoa, joo, ostin kahden päivän lipun, anna kahden päivän ranneke. Se antaisi kahden päivän ranneke, tuun huomenna takaisin ilman mitään muuta lippua, näytät, että meillä on kahden päivän ranneke. Ja vuolaa, mie pääsisin sisälle yhden päivän lipun hinnalla 8 päiväksi. Tuo on ihan helppo korjata vaan sillä, että pyydetään siinä ranneketta antaessa näyttämään se lippu, että onko se yhden vai kahden päivän lippu, niin siis se selvii sillä. Ei mitään se kummallisempaa tai isompaa. Ja kaikki selvii siltä, että kukaan ei yritä skämmätä sinne ensi vuonna sisälle. Ja käytännössä, jos ne nyt näkee tämän videon, niin siis se vaan korjataan. Ja jos sä yrität sitä ensi vuonna, niin sä oot kusessa. Koska siis, mie vaan meni sinne. Eikä missään vaiheessa kysytty, että hetkinen, että onko sulla se kahden vai yhden päivän lippu nyt ostettuna. Mie vaan sain kahden päivän rannekkeen, koska mie sanoin, että mulla on kahden päivän lippu. Kukaan ei missään vaiheessa varmistanut. Multa vaan varmistettiin, että se lippu ei ole väärennetty. Ja onko tuossa nyt se mahdollisuus, että jos on nyt tarkista vaan, että se lippu ei ole väärennetty, että sä voit antaa kaverille kopio siitä lipusta. En tiedä, en huijannut, koska no ylipäätään minulla ei ole kokemusta sitä, onko se mahdollista. Ja joku voisi kertoa minulle mieluusti, jos tuossa on jo valmiiksi joku, jolla se varmistetaan niin kuin tarkemmin. Kun siis ei ne kattonut sitä lippua, ne vaan jollakin skannerilla katso siitä. Vai onko se skanneri sellainen, että se tunnistaa sen lipun kerran, niin sitten se ei onnistu siinä kaverin kanssa. Mutta sitten siinä voi tulla se ongelma, jos kahdessa on vahingossa sama viivakoodisysteemi tai no. Niin. Kattoo sitten tarkemmin sitä lippua silmillä. Minä en tiedä, mutta siis halusin vain kertoa, että tuommoinen saattoi olla mahdollista ja Tubecon varmaan nyt ensi vuodeksi korjata ongelma ja ei kannata, sanon vaan suoraan, että älkää yrittäkö, se on siis ihan täyttä niin kuin tyhmyyttä vaan niin kuin 10 euroa tai alle 10 euroa yrittää säästää siinä, jos se niin kuin johtaa siihen, että sinä pääset vain 9 päiväksi Tubeconiin, että ei kannata, se olisi sitten minun puolelta moro. Voitte aloittaa tästä nytten jättimäisen keskustelun ympäri YouTubea. Se olisi minun osalta sitten tässä. Nähdään ensi videossa, se olisi moro. Minä sanoin toi aika monesti, mutta heippa.